Siinä oli selkeitä perusteita, että juna kulki tuosta tunnin matka Turkuun ja yhteydet toimii Turun kirjastoon lähellä ja on erämaan rauhaa. Hän muutti alussa Lukkari Kootan taloon tammikuun alusta 1900, eli Hankomäen talo tai Mannin Mikkon talo tai kenen se nyt sitten onkaan. Mutta hänellä oli työhuone myöskin Ylisimolan vanhan rivin vasemmassa päädyssä. Siellä hän tosi aika vähän teki mitään, mutta meni hän minne tahansa, niin hänellä aina piti olla työhuone, vaikka hän ei sitä käyttänyt. Mutta täällä hän astui vähän, niin katsotaan nyt sitten on toinenkin, joo. Hänen toinen kotitalonsa, hän muutti poikansa Salaman synnyttyä lokakuussa syntymäkotiin Karinaisten Nokalle. Ja oli siellä vähän reilummat tilat sitten, kun lapsi tuli. Siellä hän oli 1900 lokakuusta 1902 toukokuun. Hienoja laitteitakin täällä. Talo täällä toisessa päässä oli hänen käytössään vanhan väen Antti Nokan omistuksessa. Mutta kun hän tuli tänne Karinaisiin, niin hän ei voita luonnolle mitään, vaan hän sekaantui täälläkin kaikkiin asioihin. Se alkoi hiihto- ja mäenlaskukisoista, jotka oli Maarian päivänä jo silloin ensimmäisenä vuotena. Hän oli käynyt kirjastossa, kirjaston taso oli heikko. Hänkin tuli kaksikin kirjastoa, oli vähän vanhoja. Ja hän ajatteli, että pitää järjestää hiihto- ja mäenlaskukisat ja iltamat siihen päälle. Ja näillä iltaman tuotoilla plus sitten VPK saadulla iltamatuotolla ja kansallisvalistusseudun lahjarahastosta kerättiin 350 markkaa, anteeksi. Niin, niillä saatiin kirjoitusmäärät tuplattua. Mutta sitten näin iltamien varten tietysti piti olla näytelmäpiiri. Hänen vaimonsa veti sekakuoroa. Ja tämä näytelmäharrastus oli tosi laajaa, 5 pitkää näytelmää. Hän 2 vuoden aikana harjoitutti ja oli ankara ohjaaja. Ovet paukkuvat, mutta sitten jälki oli myöskin hyvä. Ja ehkä se, niin kuin Taina sanoi, niin näkyy vielä sitten täällä Nälkänossin aikanakin. Ja kyllä se oikeasti oli niin sanottu nuorisoseuran toimintaa, mutta koska ei uusien nuorisoseuran perustaminen juuri silloin saanut lupia senaatilta, se tehtiin VPK nimissä. Hiihdon edistäminen on aina sydämen asia. Hän halveksui. Lapset kävi potkukelkaa koululla. Ja sitten yhdessä Henrik Pakkan kanssa hommasivat suksia. Ja täältä ensimmäistä iltamista on semmoinen ehkä Karinaisten ensimmäinen stand-up-koomikko Nummilan Aukusti. Oli saanut 300-päisen yleisön nauramaan semmoisen jutulla, jonka Linnakoski oli kirjoittanut. Maanmiesseuran Linnakoski perustui myös 1902 ja oli keskeisesti vaikuttamassa Kyrön koulun avustukseen kouluylihallitukselta. Ja asevelvollisuusasetuksessa niin hän toimii myöskin sitä vastaan. Me piti kirkossa lukea, niin Tulosen Joose nousi ylös ja sanoi, että tämä asetus on laiton. Ja kaikki nousivat ylös ja poistuivat. Ja sitä asetusta ei se koskaan luettukaan tyhjälle salille.